päästään käymään semmoisessa paikassa, jossa mä oon lähes sata varma, että sä et ole koskaan päässyt aikaisemmin käymään. Joten lähde mukaan katsomaan. Terve, tulkaa katsoa, mitä täältä lehterin alta löytyy. Kapeet on käytävät tosiaan ihan matalat. Niin on. Hei, mikä luukku sieltä ihan perältä löytyy? Joo, itse asiassa tää oli mullekin ihan uusi tuttavuus, että täällä on ilmeisesti ihan kirkon pohjaa. Että katoaa. Aika jännä. Joo. Tätä ei oo tätä lehteriä tän pidemmälle jatkettukaan. Onks tää Kristina vähän ahdasta? On tää pikkusen joo, että ei hirveesti kannata liian nopeasti nostaa päätä ylös. Lyö pään kattoa. Kyllä vaan. Ja tää on silleen jänskästi rakennettu, että se mitä syvemmälle tänne tuut, niin sen matalemmaksi käy tämä tila täällä. Että aivan kaikennäköistä putkistoa täällä. Kyllä, on paljon. Että ihan kaukolämpöä. Putkia menee täällä kirkon molemmilta puolilta. Täältä löytyy nämä meidän kirkon jouluiset lemmikkieläimet. Eli meidän lampaat. Lampaat. Kyllä. Nämä ovat varmaan yksi kirkon suosituimpia esineitä, mitä meiltä löytyy. Että tekevät vaikutuksen pieniin ja vähän isompiin. Eli tämä toimii niin kuin myös varastotilana, eikö vaan? Kyllä, joo. Että sesonkituotteet pidetään täällä, joulun pääsiäisen tarvikkeet ja sitten ihan yksittäisiä juttuja, mitä käytetään aina silloin tällöin yksittäisissä tilaisuuksissa. Että, joo. Tässä on sitten vielä tätä pääsiäisvaelluksessa käytettävää rekvisiittaa. Nyt mahtuu jo seisomaankin. Joo, kyllä. Se on nämä viimeiset 50 metriä, jolloin tuntuu, että ollaan ihan normaalitilassa. Ja tässä toisessa päädyssä se säilytetään sitten näitä hautausvälineitä tai siunaustilaisuusvälineitä, eli arkkukärryä, katafalkkia ja siunaushiekkaa ja sitten näitä kukkatelineitä. Vähän sitten pitäisi kammeta jotenkin itseensä ylöskin vai? Kyllä, samaa reittiä. Samaa reittiä. Mutta ehkä se on vähän helpompi tulla ylös kuin alas. Että no niin, täällä ollaan salin puolella taas. No niin, käydään kurkkaamassa sitten vielä, että mitä täällä toisen lehterin alla löytyy. Apua, varovasti. Täällä on luultavasti näistä remonteista jäljelle jäänyttä puutavaraa ja muuta tavaraa. Ja sitten ihan LVI-laitteistoa, eli meidän kaukolämpölaitteiden hätäventtiilit, varaventtiilit ja tämmöistä, että mistä saadaan vedet poikki, jos tarvitsee, ja tämän tyyppistä. Ja hei, yksi Vesper-lehti löytyy tuosta hyllyltä. Joo, joo. Se on ollut hyvässä luvussa. Kyllä vain, ajan mietettä tarvitsi täälläkin. Hei Kristiina, kun näistä laitteista ei ymmärrä mitään, niin onko se nyt nämä, mistä puhuit? Että joo, kyllä. Nämä on niitä LVI-laitteita vai? Kyllä vain. Että täällä on tarkistetaan, valvotaan veden paineita. Ja jos todella tulee kirkolla joku vaikka vuoto tai joku semmoinen, niin sitten meillä hälyttää laitteistot ja täältä tullaan katsomaan, että mikä on hätänä.